mitä sitä happeningia on sillä hetkellä. Se on yleensä vähän se, että justiinsa se kynnys siihen ensimmäiseen. Et kun on joku juttu, niin eka kerran kun sä käyt siellä, niin se on se, että on saatu siihen. Muuten se on sitten vähän sellaista maanittelua. Kaikki uusi vähän niin kuin jännittää aina. Sitä on arka. Mutta sitten kun siitä tulee niin kuin rutiinia, niin sitten siihen mielellään niin kuin osallistutaan tapahtumiin. Se on se kaikki uusi vähän pelottaa. Mornen. Mihin se muuten menee se juttu? Se on semmoinen asunto ensin projekti. Tuossa on mun kämppä tossa. Niin. Kyllä siitä ihan kivat maisematkin on ja valosamohuone on ja tuntuu niinku, että nyt on niinku vois mennä takaisin töihinkin ja kaikkea tollaista, niinku, että voisi aloittaa elämän ihan uudelle pohjalta. Mun isä, mä olin 5, niin hän tappoi itsensä. Isästä ei ole nyt oikein mitään muistikuvia, mutta äiti oli semmoinen niin kuin hirveän tärkeä ihminen mulle. Että äitin kanssa sitten, kyllä mulla oli semmoinen jakso, että mä olin itsekin laitoksessa sitten kyllä, että mun äiti rupesi kännäilemään, kun se oli mennyt niin aviomiehensä ja mun isä, niin se rupesi kännäilemään. Niin mä joudun sitten laitokseen, että mä kiertin vähän näitä laitoksiakin. Mä haavailin tämmöisestä sairaanhoitopalvelusta, niin kuin, että mä olisin ollut joku sairaanhoitaja tai jotain tämmöistä, mutta musta tuli narkki. Niin siinä vaan kävi. Mä en kyllä onneksi joutunut myymään itteeni. Toisethan myy itteensä, mutta ja sitten toiset varastoi noita juustoja ja lihoja, mutta mulla oli mä eläkkeellä ostin. Et eläkerahat meni siihen. Vähän rikoksia tuli tehtyä kyllä. Sitten joutui niinku oikeudenkäynteihin, niin onneksi oli sitten Roseksi. Oli varaa maksaa noita sakkoja, että kyllä mulla on ollut noista huumeistakin epäilyä ja kaikkea tommoista. Täytyy sanoa, että mä oon käynyt läpi semmoisen helvetin, että nyt tuntuu kuin olisi paratiisissa. Mä olin vähän niinku, miten se sanois, ulkona niinku tosta normiporukasta, niinku, että mä en pystynyt menemään niinku kapakoon ja tolle. Mä tunsin itseäni niin alaravaksi. Mä koin itseni jotenkin toiseen kastiin. Ja tosiaan niinku häpäsiä sitä, että ei oo kämppäällä mitään. Että kyllä se oli ihan hirveetä. En mä osaa sanoa mitään muuta, kun mä oon hito tyytyväinen mun asuntoon. Jokaisella kuuluu olla, että se on vähän, jos tyrii hirveästi, niin sit ei voi mitään, että täytyy pitää kiinni siitä, mitä saa. Mennäs vaikka kerrostalolle. Täältä.
Morjesta. Moi. Mä vedin polkkaa, heroiinia ja amfetamiinia. Yöksi nukkumalääke ja päiväksi piristä. Sitten kun heroiinit loppui, niin sitten tuli nämä Subuteksit ja muut. Ja nythän mä oon päässyt korvaansoitoon, että mä oon vuoden ollut siellä. Tai kohta vuoden ollut siellä. Eli nyt mä oon niin kuin laillinen narkkari. Niin, näinhän se on. Herätti se, että mun meni kaikki rahat näihin Subutex-pillereihin. Ihan kaikki. Et mulla oli ensimmäisen päivän, kun mä sain rahat, niin mulla oli samana päivänä rahat loppu. Niin mulla oli ne pillerit tossa, että niitä mä kitkuttelin sit niin, että mä pystyin ainakin siihen puoleen kuukaasti olemaan. Sitten loppukuun mä olinkin ihan perse auki. No elämä jatkui eteenpäin sillä tavalla, että se oli semmoista kavereiden nurkisasumista. Ja se on tosi rasittavaa. Sä oot aina ylimääräinen siellä, vaikka jos sanottaisiin, että totta kai sä voit tulla ja olla ja muuta. Niin ei se ole kuitenkaan ihan niin. Se on tosi rasittavaa. Ja sitten aina kun väliin sanottiin, että voit tulla ja sitten kuitenkaan avattu ove, et päässyt sinne kun ei ollut avaimia. Siihen väsy. Just siihen, että joo, voit sä tulla tänne ja sitten ei avata ovea ja sitten kävellä tuolla kadulla niinku, tiedätkö, eikä musta ole semmoisia, että mä lähden koputtelemaan ikkunoita pitkin yötä ja huutelee jotain ihmisiä. Että jos on sovittu joku, jos ei se käy näin, niin sitten on jotain muuta. Sitten mä olin pari yötä siinä Kalkkersissa istumassa ja siis ihan silleen niinku pakko, kun ei ollut mitään mihin meet. Näin on. Ei tulisi yhtään mitään siitä toipumisesta, jos ei olisi asuntoa. Se on ihan ehdoton edellytys toi asunto. Ihan ehdoton. Mut kyllä mä uskon, että mä joskus vielä oon silleen, että sille pystyy olemaan ihan selväpäisenäkin. Kop. 16,5 vuotta, melkein 17 vuotta. Meni silleen, että rappukäytävissä, lehtilaatikoissa, roskalaatikoissa, kellareissa, semmoisissa talon kellareissa nukuin. Ja no tietysti juoppatuttujen luona, ne antoi aina yössä ja kun oli niille juomista viiä, niin sillä varilla sain yössä ja oli juomista. Niin. Se perustui siihen aina. Niin, minä ensimmäisen yön täällä nukuin. Sä oot muka vessan lattialla nukkunut. Menin tuonne vessan lattialle nukkumaan. Otin kaikki nämä petivehkeet, menin vessan lattialle. Siellä nukuin 2 ensimmäistä yötä. En mä tässä sängyssä osannutkaan. Sitten mulla oli semmonen tunne, vaikka tuo ovi oli kiinni, että sitä joku tulee noin sisälle vaan tuota ovesta. Noin tolleen, vaikka se oli varmasti kiinni. Ja sitten mä aamulla vessan lattialta heräsin, niin minä ajattelin, mitenkään mä täältä pääsen ulos. Miten mä ulos täältä pääsen? Se vaan ihmetyttää, kun tässä talossa on niin kauheasti juoppoja asuu. Se mua vaan ihmetyttää edelleen. No jos äitini sanat pitää paikkaansa, kun me asuttiin siellä maalla, mä oon vuoden vanhana kontanut isän viereen ja kysynyt mitä sulla on lasissa. Otin koskenkorva. Lusikallisen. No isä oli juoppo, äitikin oli juoppo. Meitä oli 6 pentua, minä olen vanhin jo. Hyvin köyhä lapsuus meillä oli. Mutta en tiedä, ruokaa oli aina pöydässä kylläkin.
ajattelin, että mä saan asua täällä loppuikäni. Kun mä täytän ensi vuonna 60, niin jos ei mulla ole kiirettä tai mihinkään, niin kyllä mä mieluummin tässä on. Mutta jos on pakko lähteä, niin sit jonnekin lähistölle. Kyllä mä osaan sanoa nyt mitään, kun tää on niin mahtavaa. Saa olla yksin. Mitähän mä toivoisin? Että jonkun kivan miehen puolikkaan vielä löytäisi. Semmoisen vähän raittiimman kuin tuo nykyinen. Sitä minä vaan tässä ajattelen. Että ja sillä olisi asunto, edes oma kämppä. Eikä tommonen kuin tuo nykyinen ulttio. Suoraan jos mä sanon, niin mä elän niin kuin päivän kerrallaan tällä hetkellä. Että en mä suunnittele mitään sillä tavalla. Ei se kannata. Sanotaan vuoden 2 päästä. En mä mitään suunnittele. En. Kun mun suunnitelmat on aina mennyt päin mönkään, mitä mä oon suunnitellut. En mä enää uskalla. Ei mitään. Sille. No, se on kyllä totta. No mä oon ajatellut sitä, jos mä juon, niin jos mä saisin vielä sen verran elinaikaa, että jos mä 75 vuotta näkisin, niin mä olisin onnellinen, kun mun isä kuoli silloin viinan juontiin. Mä oon sitä niinku odottanut. Kato, kun kuollaanhan me vaikka ylihuomenna tai nyt tässä heti. Mulla on semmonen, sanotaanko haave, mutta semmonen toivomus, että saisi vähän enemmän asua vielä ja katsoa mitä tapahtuu maailmassa. No mulla ei tällä hetkellä kiire mihinkään.